No niin, ja tervepä terve. Arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja... Joo. Mä en tiedä, onko tää nyt varsinainen niin sanotusti comebackki, mutta tota, ainakin... Nyt puhelin... Miten se tapahtuu? Puhelin rupet... <laughs> no niin, siis jos mä oikeesti kiinnostaisi, niin mä... Jos, jos, mä olisin ammattia, mutta mä, mä oon edelleen tauolla, Moi mua ei kiinnosta mikään, mä otan rennosti, niin mä en ota tätäkään uusiksi. Joo, puhelin, pistän puhelimen toisinpäin, niin se ei varmasti kasia vilkoi. Niin, tosiaan nyt ollaan pari kuukautta äh, pietty taukoa, ei ole tullut video video, mutta tota, nyt, nyt, tulee videota. <tosiaan> kuten, kuten, ehkä näkyy. Eli tota, tosiaan, se, on ehkä pienimuotoinen perinne, tai en tiedä perinne, mutta itse asiassa sattumalta katoin, katoin tuossa ennen e 3 että mä olin itse asiassa 2013 vuonna tehnyt ensimmäisen kerran höpinävideon e 3 liittyen, ja tein sen 2013, 2014, 2015, eli kolmenna vuotta peräkkäin, mutta viime vuonna mä en te tehnyt, mä en itse asiassa tiedä ihan tarkalleen minkä takia, tosi viime vuoden e 3 ei henkilökohtaisesti ollut hirveän mielenkiintoiset joten tota, se voi ehkä johtua siitä, mutta tota, siinä me ei tavallaan putki katki, mutta mä ajattelin, että tänä vuonna mulla on sellaiset ihan kivat pienet haipit päällä etukäteen, ja nyt, nyt näitä pressejä, itse vielä olisi yksi kattomatta, jossa lasketaan, eli Nintendon, Dindendon, dendron din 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 oma verkkolähetys, joka nyt ei ehkä nyt varsinaisesti, mä en tiedä laskenko, mä, mä oikein, se tietysti periaatteessa kuuluu, mutta kun se ei ole varsinainen niin kuin pressi paikan päällä, mutta tota, joo, ei tosiaan e 3 höpinä video, eli käydään presseittäin läpi. Ja mä nyt sen verran koittanut rajata, että mä oikeasti puhun vaan niistä, jotka mua itteeni kiinnostaa, koska jos mä rupeen puhumaan joka ikisestä pelistä, mitä näissä näytettiin, niin tää video tulee olemaan viien tunnin mittainen. Mutta tota, mä en tiedä, laitanko mä nämä yhteen videoon taas, vai jotenkin presseittäin sitten erikseen. Sekin voisi olla tietysti ihan hyvä, niin sitten jos kiinnostaa jonkun tietyn pressin, niin voi sitten katsoa sen tai voi myös heittää timestampin. En tiedä, tää on vähän tällainen work in a progress, heitetään hatusta meikäläiselle tuttuun tyyliin, mutta toivottavasti että ainakin jollain, tav jollain tavalla tulee pihalta Mutta tota Joo, en mä tiedä sen pidemmittä puhetta mennään ensimmäisenä. Ensimmäisenä meillä oli EA, jolla on tämä oma EA Play, joka nyt on, onko sitä toista vai kolmatta vuotta. Eli ei varsinaisessa E3-tapahtumassa EA on mukana, mutta tota, käytännössä vähän niin kuin samaan aikaan pitävät oman sellaisen jutun vissiin siitä vähän niin e 3 naapurissa. Ja tota, tosiaan, tosiaan heillä oli ensimmäisenä. Ja, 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 ja joo. Tosiaan urheilupelejä oli aika paljon. Mä nyt NBA, mulla ei niihin oikein ole mitään sanottavaa. Mutta tota, aina urheilupeli, mikä mua itteni kiinnostaa, on tietysti FIFA, eli FIFA 18 tässä tapauksessa. Ja sitä että itse asiassa ei tuossa no okei, oli sinne tuinne kaksi, kaksi hassua miestä höpisemään. Hyppisemmä. Se oli mun vähän ehkä jotenkin, mm, en mä tiedä, mä en oikein saanut siitä FIFA-hommasta irti sinällään. Ennen E3 oli jo julkistettu, että legendat tulevat nyt kaikille alustoille, tosin ne ovat eri nimellä, eli ikonit nimellä. Ja niitä nyt on pikkasen paljasteltu, eli siellä on OG, OG Ronaldoa ja Maradonaa ja Peleä ja Liv ja Sheen ja mustaa hämähäkkiä ja tota olikohan muita, Anna se, jotka nyt on tähän mennessä vissiin paljastettu. Mutta tota, joo, tosiaan sitä pressistä nyt ei mun mielestä hirveästi FIFA 18 saanut irti. Tietysti siellä Twitterissä sitten twi twiittaili Air Sportsin kanava, että hei luet mitä tässä on uutta. Senkään perusteella ei oikein osannut sanoa mitään, mutta tota, mä perustan nämä mun höpinät oikeastaan pelkästään Eurogamerin Eurogamer, niin se varmaan lausutaan. Early Impressions artikkeli. Mä koin muistaa sen linkata. Toinen en muista. Mutta löytyy kuukattamalla FIFA 18 Eurogamer. Niin tota. Heillä oli tosiaan, he ovat päässeet sitä pikkasen testaamaan ja olivat kirjoitelleet siitä ja siitä itse asiassa jopa sai jopa vähän niinku irti. Ja tota. Ihan sellaisia niin mielenkiintoisen kuulosia. Nämä on ehkä sellaisia, mitkä on niin kuin, pakko niin itse kokea ennen kuin sä pystyt sanoa, että onko nämä niin kuin, kuinka mullistavia. Mutta animaatioita on ilmeisesti parannettu aika paljon, että se on ollut nyt iso, iso, iso muutos. Ei vissiin koko, kokonaan periaatteessa sitä systeemiä tehnyt uusiksi. Sitä puhuttiin jotenkin, miten mitenköhän se oli selitetty jotenkin, että se oli niin kuin, aikaisemmin se oli jotenkin liikekohtaisesti, eli se, sen takia saattoi olla vähän niin kuin jotenkin nykivän, ei niin sulavan näköistä se liikkuu, mutta nyt se on niin kuin frame, frame kerrallaan jotenkin tulee se animaatio. Mä en muistaa, miten se oli seitetty tarkalleen. Mutta tota, ilmeisesti ihan niin kuin sillä on oikeasti väliä. Ja se liittyy aika paljon sitten tuohon niin driplaukseen, jota vissiin on jonkun verran öö, muutettu. Eli ilmeisesti nyt pystyy ihan jo ilman skill-muoveja tietyllä tavalla aika hyvin. Eli tota, pystyy periaatteessa ottaa, se, että ottaa vähän niin kuin hitaita askel, askelia. Ja sitten sä voit niin kuin periaatteessa sprinttäten lähteä vaan niin kuin liikkeelle. Ja sillä sä pystyt jopa ohittamaan pelaajia, Joka on ihan sellainen mielenkiintoinen sen Mä en itse hirveästi skill-muoveja osaa käyttää, joten siinä mielessä tämä on mulle hyvä asia. Mutta tota. Mut, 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 Ja se toisaalta taas sitten vähän liittyy myös siihen, että se ilmeisesti on nyt niin kuin vähän persoonallisempia ne niin pelaajat, eli niillä on jotkut omat podityypit, jotka vaikuttaa sitten siihen niin kuin ihan oikeasti teriplaukseen, että ottaako ne lyhyitä askelia vai pitkiä askelia, joka ilmeisesti ei ole aikaisemmin, mä en oikein osaa sanoa, ei se vissi sit varmaan sitten ole oikein, oikein, oikein ollut, niin se ilmeisesti oikein mukavalla tavalla vaikuttaa. Ja tota, Eurogamer jutussa puhuttiin, että responsiivisuus on huomattavasti parempi, joka on erittäin hyvän kuuloinen, koska siis kyllähän tuossa FIFA 17 on sitä pientä viivettä siitä, kun sä painat jotain ja että se tapahtuu ruudulla. Niin ainakin siinä Eurogamerin jutussa on, että se oli selkeästi niin kuin paljon parempi, että oikeasti asia tapahtuu samaan aikaan, joka on tosi, tosi, tosi iso juttu. Tuleeko se sitten näkymään lopullisessa versiossa? Sitähän emme tiedä. Se on aina vähän tuntuu, että demosta, demostakin vaihtuu sitten, kun se on aika aikainen bildi, niin siitäkin vaihtuu sitten lopulliseen versioon. Mutta tota, se on sellainen niin kuin ehdottomasti ihan jo niin kuin vaikuttaa kaikkeen siitä, siinä pelissä, gameplayissä. Ja tota, no, mitä se piti nyt sanoa siihen liittyen? Sitten tietysti pitää miettiä, että no, jos sä pelat uuteessa, niin serverit kans vaikuttaa siihen, että jos ei serverit kusee, niin eipä se niinku sinällään parempi responsiivisuus siinä pelissä ehkä auta, mutta kuostaa niinkin hyvältä. Ja tota, ilmeisesti tuntumaltaan se sanoi siinä, että se on vähän niinku ei varsinaisesti hitaamman tuntunen, tai siis vähän niin kuin hitaamman tuntunen, mutta se ilmeisesti johtuu lähinnä siitä, että pelailla on tavallaan enemmän ehkä niin kuin massaa ja kitkaa, jotenkin näin se siinä taisi mun mielestä puhua. Mikä kuostaa senkin erittäin hyvältä, miltä se taas sitten käytännössä tuntuu, niin vaikea sanoa, mutta tavallaan nämä kaikki kuostaa sellaisilta niin kuin muutoksilta, jotka, että jos ne oikeasti on tuntuvia muutoksia, niin silloin gameplay on selkeästi parantunut FIFA 17, mikä on vaan ja niin hyvä asia. Öö, pieniä juttuja oli kans vaihtoihin, on tehty pieniä muutoksia, ja se pystyt ilmeisesti nyt niin uusintojen ei replayn aikana tekemään vaihtoja tyyliä, että jos sulla on No oli jotain silleen niin aika pikatyyliä, että jos se ilmeisesti varmaan tarjoaa silleen, että jos sulla on jollain pelaajalla kortti alla tai jollain on stamina tosi alhaan, niin sä pystyt jotenkin niinku tosi nopeasti automaattisesti tekemään vaihot öö, ilman, että sun täytyy mennä siihen, niin kuin stopata se peli ja mennä valikkoon. Erittäin hyvän pikku uudistus tavallaan sitä flowta parantaa. Ei nyt mikään major, mutta sellainen niin kuin, kiva pieni. Kiva Pitää pieni, tietysti en tiedä miten tarkalleen toimii, mutta, mutta kuulostaa ainakin ihan hyvät. Pilkuttavissin kanssa uudistettu. Mulla itselläni ei ollut FIFA 17 pilkkujen kanssa mitään ongelmia. Mun mielestä ne oli parhaimmat ehkä mitä tähän mennessä on FIFA-peleissä ollut, mutta tosi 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 moni ei ole niistä tykännyt yhtään joten siinä mielessä hän ymmärrä, niin sitä muuttaa. Öö, Miltä se kuulosti, niin ilmeisesti ehkä vähän saman kuin mitä ennen FIFA 17. Mikä se kääntei sinä lahja haittaa? Pilkut. Se nyt ei ole kumminkaan, se on osa sitä peliä, mutta ei se niinku iso osa. Et kyllä se, niinku se, perus gameplay sinällään on, on, paljon tärkeämpi kuin se, että miten pilkkuja nyt vedetään. Mutta tuota, puhuttiin tosi paljon siinä pressissä myös, se oli oikeastaan niin melkein isoiten esillä, siinä oli oikein hauska video, jossa oli asiassa näitä Arsenalin ja Manchester Unitedin fanikanavienkin tyyppejä mukana, se oli tosi hauskasti ja hyvin, hyvin, hyvin tehtyssä, missä ei puhu silleen niin kuin Alex Hunterista, että oliko sulla Alex Hunter, Hunter. onko se missä. niin tota, siitä sellainen hauskaan sävyyn, Hän, kun se oikeasti olisi joku oikea pelaaja. Mulla tosiaan itsellä äh, pelaaminen on jäänyt ikävä kyllä kesken tuossa FIFA 17. Se alkuun oli ihan kivan tuntunut ja en mä tiedä, onko se nyt sinällään mitään vikaa, mutta emme äh, en mä tiedä. Mä oon jotenkin niin online-pelaaja FIFA, FIFassa nykyään varsinkin, että jotenkin se ei vaan sit jaksanut napata ehkä niin paljon. En tiedä, tunko pelaamaan. Kyllä mä ehkä sen koitan nyt pelata loppuun kumminkin ennen tota FIFA 18. Uh, tuohon uh, FIFA 18 Journey 2 ilmeisesti jatketaan Alex Hunterilla, mutta pistetään vähän niin globaalimmaksi se setti, eli tosiaan uh, Mä en muista, että sitä suoraan, mutta vähän sellaisen vipaan sitä sain, että pelattaisi muuallakin kuin Premier Leagueassa, joka kuulostaa tietysti ihan hyvältä. Mutta tota, mulle ei hirveästi muuta muista siihen liittyen. Se siis mä tykkään siitä, että se on mukana, se on hyvä veto EA-alta ja, ja, näin päin pois, ja siitä monet, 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 on tykännyt, mä tykkään, että se on mukana, mutta itselle ei ehkä kumminkaan se niinku tärkeä juttu tuossa fiossa. Huhhuh. M mulla on niinku 14 minuuttia aikaa ennen niin tätä pressiä, mä puhun yhdestä pelistä, mutta onneksi mulla on vain kolme muuta, no itse asiassa neljä muuta peliä, mistä mä puhun. Öö, baffe ykköseen tulossa paljon öö, tota, tukea mikä on erittäin hyvän kuulen tuntuu oikeasti, että Päfä 1 saa aika lailla samanlaisen loistavan tuen, mitä Päfä 4 sai. Päfä 4 oli tosiaan julkaisussa aika rikki, mutta vuosien saatossa tai kuukausien saatossa sitä korjattiin ja tuli lisää sisältöjä näin päin pois, ja siitä vuoden, reilun vuoden päästä se oli tosi loistavassa kunnossa. Tietysti voisi sanoa, että se pitäisi olla heti julkaisusta kunnossa, ja Päfä 1 nyt on ilmeisesti ollut julkaisusta asti paremmassa kunnossa. Mä itse tosiaan ostin sen tässä keväällä ja en nyt oo hirveästi pelannut Overwatch, se vie niin paljon aikaa, mutta tota, mitä nyt on pelannut, niin on kyllä tykännyt. Tuttua bäfää, ei se ensimmäinen maailmansota, heittomerkissä ensimmäinen maailmansota, nyt hirveästi jos sitä sinällään muuttanut. Että se on aika tuttu, tuttu, huttu. No, mutta tosiaan tähän nyt ilmeisesti öö, on tuossa. Ne, jos mä oikein ymmärsin, ne ilmeisesti liittyy siihen edelliseen dlc -hän niin niitä on tuossa kaksi yömappia. Ja tota, sitten tulee toi uusi, uusi, DLC, eli In the Name of the Char. Charin nimeen, joka ilmeisesti on isoin ö, laajennus DLC, minkä, minkä Dice on Battlefieldeihin tehty. Eli oliko siinä kuusi uutta mappia peräti ja tosi paljon uusia aseita ja kaikkea. Erittäin hyvän näköinen talvimappeja. Toimii aina. Että tota, mulla nyt on niin paljon vielä tav tavallaan tota vanilla pe-, pe koettavana, että mulla ei sinällä ole mikään kiire sitä premiumia lähteä ostamaan, mutta, mutta tota, tosi, tosi hyvän kuosta setit bäfä ykkösen suhteen. Jotain siinä puhuttiin myös jostain kilpailullisemmasta puolesta bäfä ykkösen, mä en tiedä oliko se ihan niin kuin kaikille tarkoitettu jotain pelimuotosysteemiä tai oliko se niin kuin ihan niin kuin e-sportsi mä en tiedä, mun mielestä tota varten löytyy kyllä paljon parempiakin pelejä multiplayer-äiskintoja, mutta en tiedä. Mutta tosi kiva tosiaan nähdä, että, että tukea, tukee löytyy kyllä Bafa, pävä, jälleen kerran. Need for Speed Payback, siitähän nopeasti, mä en itse hirveästi Need for Speed pelisarjasta ole koskaan niin hirveästi perustanut. Muutamia on pelannut, mitäköhän kaikkia mä nyt on pelannut, mä en muista enää mutta oikeastaan ton tyylilajin peleistä mulle itselle Burnout Paradise on se ainoa, mitä mä oon oikeasti kunnolla pelannut tykitellyt ihan sen takia, koska mä oon tykännyt siitä. Ja itse asiassa toi Payback, mulle toi aika paljon Paradise-vipoja, että siinä oli just, oli just niitä crashäys slow motion juttuja, jotka ei nyt varsinaisesti mua ainakaan häirinnyt burnoutissa, oli mun mielestä erittäin jotenkin hyvin tuotu siihen mukaan ja tota, näin päin pois, mutta en mä tiedä jotenkin toi muuten, kyllähän se vissiin jonkunlaista tarinaa on koitettu ympätä, mä en jotenkin itse kaipaa mun ajo kautta autopeleihin mitään tarinaa, mulle se gameplay on siinä vaan se tärkeä, esim. Burnout Paradiseissa ei siinä mun mielestä ei siinä mitään tarinaa ollut, Et sulla oli käytännössä vaan se lisenssisysteemi, mitä sä niinku upgradeat tekemällä tekemällä juttuja, voittamalla kisoja ja näin päin pois. Mulle sellainen niin kuin, riittää ihan täysin, jos se on niin kuin, muuten hyvä. Ja muutenkin tosi tylsän näköinen oli se ympäristö, siinä mentiin jossain aavikko highwaylla. Ei niinku mulle mitään. Et, niin kuin, kyllä se, kyllä se, niin kuin, lokaatiotkin vaikuttaa jo Et, en tiedä kuinka, iso, kuinka, paljon siinä on niin kuin, muuta, muuta onko se niin pelkästään tota. mutta ei, ei, nyt hirveästi meikäläistä kyllä valitettavasti kiinnosta Öö, mitenköhän mä otan? Otetaan tähän väliin. Mennään, ei ihan järjestyksessä mennä. Mä otin ton Fifan tuossa ehkä aikaisemmin, siis miten ne siinä pressissä oli tullut, mutta otetaan tähän selkeä niin kuin valopilkku EAN pressissä. Eli uusi IP, Way Out, ei the, siis vaan ärsyttää kaikki, kaikki kun siitä on puhunut. Mä en, ole, mä en ole sanonut mitään, mutta kaikki sanoo The Way Out, vaikka se, mun mielestä, eikö se ollut, olikohan se Way, ja sit, mä oon niinku väärässä itse silleen. Mutta tuota, tosiaan A Way Out, joka on A Brothers A Tale of Two Sons tekijöitä. Ja siinä oli sellainen peli, josta mä tykkäsin tosi tosi paljon. Yksi ehdottomasti parhaimpia indie pelejä. Tykkäsin tosi paljon. Erittäin koskettava, hauska co op systeemi tosin pelasin sen yksin, mutta se toimi yksinkin erittäin hyvin. Itse asiassa on siskoni kanssa, joka ei ole niin kuin millään tavalla pelaaja, niin sitä puoleen väliin pelattiin, pelattiin kahdesta. Ja se on ihan, ihan hauska setti. Ehdottomasti kantaa pelata, jos jossain tulee vastaan niin tota, taitaa olla Haze Light nimellä nykyään se studio, ja olikohan Joseph Fares, ruotsalainen karismaattinen kolli, joka sinne -tota, areenalle asteli ja erittäin intohimoisesti puhui peleistään ja jälleen kerran tällainen pienempi vähän niin kuin Unravel oli no hän nyt ei ehkä ollut niin karismaattinen sillä tavalla, mutta, mutta jäi mieleen ja peli vaikutti erittäin, erittäin mielenkiintoiselta. Eli jälleen ollaan vähän niin kuin, ei vähän vaan niin kuin, vaan ollaan kooppiseteessä, eli se on kahden pelaajan kooppi, jossa pelataan kahta eri tyyppiä. Ja tota, vankilasta ilmeisesti aloitetaan, sieltä koitetaan päästä pakoon. Ja, ja tota, siinä oli mielenkiintoista, että se on tosiaan split screeni, joka tapauksessa ilmeisesti, jos mä oon oikein ymmärtänyt, että pelaat sä sitä äh, couch co-oppina tai onlineissa. Ilmeisesti pelintekijät itse halu tai niinku tykkäisi, jos sitä pelattaisi couch co-oppina, mutta he tarjoavat myös online-mahdollisuuden, mutta siinä on myös se split screen. Ja se on aiheuttanut vähän sellaista, että kaikki ei nyt siitä split screenistä enää hirveästi tykkää. Jotkut taas fiilistelee, että ah, niin nostalgista. Mulla itsellä ei ole hirveästi split screen-kokemuksia, mutta musta tuntuu, että tuohon siinä on tietty syy, minkä takia sinä on halunnut ton split screenin tohon mukaan, ja musta tuntuu, että sitä käytetään aika ovelastikin siinä. Mitä, ja mitä on nähnyt, siinä oli esimerkiksi sellaisia No siinä on esim. mahdollista se, että tosiaan jokaisella pelaajalla on niin periaatteessa puoli ruutua, eli toinen pelaaja voi olla katsiinissa ja toisella voi olla sitten niin kuin vapaa pelattavuus, ja se voi olla silleen, että toinen pelaaja saattaa tulla sun katsiinin periaatteessa sinne taustalle pomppimaan ja näin päin pois. Eli tosi mielenkiintoisen kuulosta, ja siinä oli just käytetty esim. Niin eri kamerakulmia periaatteessa, että ne olivat käytännössä niin kuin samassa lokaatiossa samassa lokaatiossa, niin oli vähän niinku eri kuvakulmista tuoto ja se sit tuli mulle tosi vahvasti sellaiset tv sarja vipat, varsinkin tietysti 2.4, jos kaikki tietää klassikko, en tiedä onko se klassikko tv-sarja, mutta tyylilainsa mestari, niin tuota, siinä käyttiin tosi paljon ö, samasta paikasta eri niin kuin, kamerakulmia samaan aikaan niin kuin yhdellä ruudulla, ja se toimii oikein käytettynä erittäin loistavasti, ja toi mun mielestä antoi hyvät vipat siihen, että se toimii myöskin tossa erinomaisesti, ja myös tavallaan sitten, jos ei olla samassa tilassa, niin siihen, siihen varmasti saa sellaista niin mielenkiintoista, settiä, ja muutenkin toi vaikuttaa just siltä, että se on tehty nimenomaan koppia varten, niin kuin se niin kuin pitääkin tehdä, että siinä oli muistaakseni, jonkunlainen dialogisysteemi siinä on, tätä ei seitetty pressissä kyllä, että tämä luin jostain muualta, ja se on silleen, että tavallaan niin kuin, molempien pelaajien pitää valita se sama muistaakseni, että pääsee eteenpäin, Et siinä tavallaan niin kuin, mä tykkään, että Faara on selkeästi sellainen tietynlainen halu koppipelaamiseen ja siihen, että niin kuin, keskustellaan siinä samalla, kun pelataan, ja just tavallaan toi, että pitää valita se sama dialogi, niin se just nimenomaan rohkaisee siihen, että keskustelkaa siitä, että mitä te että olette vastaamassa, että se ei ole vaan sitä, että No, sä voit valita kaikki dialogi, vaan että mä oon tässä mukana, vaan se nimenomaan niin kehottaa siihen, siihen, että koetaan se tosi niin kuin sosiaalisesti yhdessä se peli, joka on, no tietysti couch se on tosi sosiaalista muutenkin, mutta tosi mielenkiintoinen kuuleen projekti, ja no, mä en tiedä, kyllä mä sen haluaisin pelata, mä en tiedä kenen kanssa mä tuun sen pelaamaan, mutta joskus haluan sen jonkun kanssa pelata, ja otetaan innolla kyllä, tuolla. toi oli ehdoton valopilkku tässä EM Pressissä, ja tota, joo, hy hyvän näköinen, hyvän kuuloinen, mielenkiintoinen konsepti, multa saa aina pisteitä, jos yritetään jotain pikkasen uutta, ja toi oli selkeästi jotain erilaista, ihan ja vaikka sen vankilateeman perusteella, Siinä nyt vankilassa ei vissiin olla hirveän pitkään siinä pelissä, mutta anyway, niitä nyt ei ole vankilaa juttuja, nyt ei ole peleissä liikaa muutenkaan. Ja sitten viimeisenä ison, ison osan Pressistä vei viimeinen, tässä oli puoli tuntia periaatteessa, koska siinä oli niin paljon sitä gameplayta. oli Battlefront 2 omistettu, joka oli tosiaan julkistettu jo aikaisemminkin, mutta sitä esiteltiin oikein runsain mitoin gameplayn osalta, ja ihan kivan näköinen, mä tosiaan muutaman tunnin oon testannut sitä, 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 sitä ensimmäistä, ei nyt oikein, niin, anto siellä sen kuvan just, että hyvä etten ostanut, koska en mä sitä olisi varmaan hirveän pitkään jaksanut pelata. Tähän kakkoseen on tuossa muutoksena esimerkiksi klassisysteemi, joka on mun mielestä tosi tärkeä, just pelin pitkäikäisyyden kannalta, esimerkiksi miten mä bäfää pelaan, niin mä tykkään vaihella, kun pelaan, jos pelaan niin 60 tunteja, niin tota, tykkäys just vaihdella eri klassien välillä ja saa, että saa, tavallaan saa sitä vaihtelevuutta siihen gameplay, että se peli ei ala kyllästyttää. Tässä oli tosiaan nyt neljä, neljä klassia, mä nyt en muista mitkä niiden nimet oli, mutta. mutta muutenkin vaikutti siltä, että siinä olisi vähän niinku uniikimpia tavallaan, niin kuin, että olisi just tavallaan sitä vaihtelua, että just sen klassin mukaan, joka, joka vaikuttaa tosi hyvältä. Öö, tarina ilmeisesti on osa Star Wars uutta kanonia joka on ihan mielenkiintoinen juttu sinällään Star Wars kiinnostaa, että se, niin se, tarina nyt sitten tavallaan kuuluu, kuuluu siihen hommaan, ja ilmeisesti single playerissa tullaan pelaamaan Imperiumin puolella, jos mä oon nyt oikein ymmärtänyt, saattaa olla taas ihan väärässä, kun en tarpeeksi taas tehnyt taustatyötä, mutta sellainen muistikuva mulla on, joka sekin on ihan ajatuksena mielenkiintoinen. Ja tota, mitäs muuta siitä, Battle Point-systeemi, Siihen on ilmeisesti tullut uutena tai tulee uutena systeeminä. Ja tosiaan aikaisemmin erilaiset spesiaalikitit sun muut, esimerkiksi ne herot, mitä siinä oli just kaikki Vader ja sun muuta. Niin ne taisi olla sellaisia niin pick up juttuja, mutta nyt se on toi Butler point systeemi eli sen mukaan miten hyvin sä pelaat, saat tappoja, pelaat objektivejä, näinpäin pois supportaat niin tota, sä saat sellaisia pisteitä, jotka ilmeisesti siinä pelin aikana sitten käytetään. Että sä voit jossain vaiheessa sitten käyttää ne pisteet ja saada ilmeisesti jonkun sellaisen spesiaalijutun päästä lentämään jollain aluksella tai vaikka. Mä en tiedä ihan miten se käytännössä toimii, että voiko se niinku olla silleen, että siellä on niinku loppu, loppuvaiheessa, kun kaikki käyttää pisteensä, niin siellä on niinku kymmenen Darth Vaderia vaan Mä en tiedä itse ihan tarkalleen, miten se toimii. Mutta tota, tossa oli monet tosiaan oli vähän huolestuen siitä, että että painottaako se sitten liikaa sitä, että hyvät pelaajat oikeasti vaan saa noita, noita tota, boosteja periaatteessa, että koska nimenomaan se on tavallaan sitoutu siihen, että kuinka hyvä pelaaja saat ja saat niitä pisteitä, niin onko se sellainen niin heittomerkeissä eriarvoistava systeemi enemmänkin, että tavallaan niin kuin hyvät pelaajat saa niin kuin vielä enemmän etua. En tiedä, pitäähän, mutta toivottavasti objektiiveen pelaamisestakin saa toivottavasti vähän niin kuin jopa enemmän pisteitä, mitä tapoista, niin se myös sitten samalla, samalla sitten kannustaa siihen niin tiimipelaamiseen. Mutta tota, muuten audiovisuaalisesti jälleenkään on tosi tosi upeata työtä. Dice, se ei petä sillä niin saralla ollenkaan. Se on Frostbite ja niiden moottori, ne hantlaa sen aivan täydellisesti ja tosi tosi upean näköinen. Ja Darth Maul oli siinä sinä näytti kanssa aika paljon. on, se on, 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 se siisti, on se siisti jäpä. siitä ei pääse kyllä mihinkään. Kyllä. En tiedä. Vähän sellainen niin kuin ristiriita, että tunko hommaamaan on kakkosen vai en. Varmasti, en varmasti niin kuin julkaisussa tuu hommaamaan, mutta pikkasen varmaan kuulostaa, että mitä jengi siitä on mieltä, varsinkin just ton single playerin suhteen, että jos kaikki hekuttaa single playerin, niin mä sit mä saatan ehdottomasti sen ostaa, mutta tota, kumminkin noita, monin peliräiskintöjä riittää, on overvat sitten Battlefield 1, sun muuten tavallaan sille puolelle ei to, siinä mielessä niin kuin kaipaa edes lisää, mutta, mutta joo. Tämä itse asiassa täydellisesti, kello on tasan, Nintendo pressi alkaa, tai toivottavasti alkoi juuri, joten tota, tässä kohtaa pieni breikki, mä en tosiaan tiedä, tuleeko edellistä videoa vai tuleeko vaan pieni hyppäys tässä, mutta siinä on tosiaan EAN, EAN pressi, öö, aika heikko suoraan sanottuna, ei, A Way Out oli oikeastaan ainoa valopilkku. Muut oli oikeastaan tiedossa jo. Öö, payback, oliko siitä etukäteen, en nyt ole ihan varma. Urheilupelejä paljon, ne ketä nappaa, niin nappaa. FIFA 18 tietysti meikäläistä kiinnostaa. Mutta muuten se ei ollut, ja se tavallaan, että Battlefront 2 oli niin paljon siinä, että se oli tavallaan siihen pressiin oli sisällytetty se, niin kuin, oliko se puoli tuntia sitä se ei mun mielestä oikein ehkä ollut onnistuneesti suunniteltukaan, joten tota, aika sellainen, eh, ei, ei oikein nyt ei aalto ollut mun mielestä hirveän. Niin, siis, siis mä, unohdin, <laughs> siis mä unohdin ihan täysin. No mä ymmärrän, ymmärrän kyllä nyt, minkä takia on siis Anthem paljastettiin. Eli siis <laughs> BioVaren uusi IP, jota oltiin huhuttu, että se nyt on tulossa. Se nyt on tulossa, mutta siitä käytännössä näytettiin, oliko se 40 sekunnin traileri, ja sanottiin, että hei, Microsoftin pressissä lisää. Joten mä tuun Anthemista puhumaan myöhemmin lisää, joten ehkä mä nyt en tässä oikeasti sano yhtään, yhtään sen enempää. Mutta joo, se tosiaan hassusti oli Microsoftin pressissä. Microsoft oli pistänyt viimeisesti rahaa likoon, koska siis EAN-pelihan se oli, joten siinä mielessä oli tosi omituista, että sitä käytännössä nyt ei niin kuin, ollut heidän pressissään ollenkaan. Ja sekin oli itse asiassa iso syy sille, että minkä takia toi pressi oli niin heikko. Jos ne olisi oikeasti esitellyt sen antheminsa siinä täydessä loistossaan, niin pisteet olisi ollut varmasti mun mielestä mun mielessä paljon korkeammat. Mut joo, siihen kohtaan pistetään baussia ja katsotaan sitten, että mikä meillä on seuraavana vuorossa.